Ciao, meikäläinen Hets, ja tervetuloa tänne Hunger Gamesien pariin. Pelaillaan tällä kertaa taas vähän Mainplexissä, terve. Ja pelaillaankin täällä Brawler-mapissa Kikoshi Island. Ja mun koneen suoritin on tällä hetkellä 100%, joten saattaa tulla tommosia pieniä friisauksia. Mun ehkä kannattaisi laskea vähän mun render-distansseja. Bro! Come on, friisaa. Mä en tiedä, miksi mun kone tekee näin. Mut nyt se tuntuu rauhoittuva. Ainakaan se ei pidä niinku vääntä kuin äsken. Pitäis olla hyvä asia. Noni. Pitäis varmaan päivittää mun Windows siihen uusimpaan päivitykseen takas. Katsotaan mitä siitä tulee sitten. En usko, että mitään hyvää, mutta voihan sitä aina kokeilla. Se ei yleensä ole hyvä idea, mutta joo. Meiltä puuttuu yksi timantti, että saataisiin timanttimiekka. Ja tällä servulla se on vaikeampaa kuin millään muulla. Mutta meillä on Brawler tosiaan kiittinen, joka on ihan hyvä. Seuraatko se mua? Oh god. Ja se löi mua tosta. How? Älä jaksa! Tää friisailu kusee mun pelin. Ja se on häkkäri. Totta kai se on häkkäri. Mitä muutakaan. Keksi just mitä mä voitan. Nyt mennään tänne. Oho, mä tapoin sen! Vitsi, tää friisailu ärsyttävää. Mä en oo kyllä ihan sata varmaan enää, oliks se häkkäri, mutta ainakin se tuntui siltä. Tuukko puhuu? No, ennäköjään nyt, kun mulla on pelikäsky. Tää on niinku ihan jäätävää touhuu. Tiedätkö sitä, kun jäätyy yleen, niin sit se... Hei. Okei, käydään täällä sen perästä. Mennään tänne. Se ei osaa aavistaa, mikä siihen iski sen jälkeen, kun mä tuun sen pyllyn ja tapan sen. Paitsi sit kun se näkee, mutta sit se on silleen, oh my god, se oli HMCP, ja se on se hyvä tupetta, ja sit mä oon silleen, jep. Eiks te? I wish. Rodi, yes. Kuka ihminen jättää Rodin tolleen? Ai ai. Poika teit viimeisen virheesi. Miks menee täällä? Onks tässä sama jätkä edes? Missä se menee muka? Mä en näe sitä edes. 72, se ei oo se mua pakoa. Yeah. Well, that's nice. Jaa, tiimi! Mä nyt truseen tän jatkan kohta. Oh god! Nää jäätyilemiset ei auta, hei! Mitä ihmettä tapahtuu? Siis toki olisi ollut niin hyvä fightti. Yes. Se on enää yksi hitti. Vitsi jos mä olisin säästänyt sarvi. Come on! Älä jäätyile! Älä oo noin ärsyttävä peli. Oh god, hei, come on. Super. Okei, se kuoli. Hyvä.
Koska mä en ihan rehellisesti sanottuna että yhtään tiedä, mitä tuossa tapahtuu. Tää on niin ärsyttävää, mä en tiedä mistä toi johtuu. Pitää käydä kohta vähän kattelemaan sovellutuksia, että onko niissäkin, niissä jotain vikaa. Siksi aikaan voidaan varmaan... Aha. Tää on ärsyttävää, kun Mindplexissä ei toimi toi response. Tai silleen, että sä et voi oikein vastata niihin kysymyksiin, mitä sulla laittaa. Hetkinen, mulla on timanttimiekka ainekset. Sit mennään, boys! Sit mennään. Nyt menee hyvin. Oh my god. Miksi tää jäätyilee niin kovin koko ajan? Voi vitsi, mä sain vaan unbreakingin. No, fair enough. Älä jaksa, ei, ei, nyt ei oo aika, nyt ei oo ton aika. Vitsi mikä bowspammeri muuta. Oh god, toi on ihan kamala. Se tietää missä mä oon. Please! Please! Yes! Ouch! No okei, ne jää sinne. Lol, mulle sanotaan, että mä oon häkkäri. Lol! Why did you break your neck and start hitting spotty? Wow! Niinku accusation, ei F. Mitä ihmettä? Siis kaikki luulee, että mä häkkään, kun mulla freesailee peli. Oh my god! Jep. Oh my god, mitä ihmettä, mikä mun konetta vaivaa? Mua häiritsee nytte. No mut, joka tapauksessa kiitti kun katsoitte tähän videon, toivottavasti tykkäsitte, jos yhtään tykkäsitte, heittäkää tykkäystä ja tilatkaa kanavia, jos ette ole sitä vielä tehnyt. Mut me nähdään seuraavassa videossa, joten se olisi siihen asti, ciao!